Kaksi kokenutta kuljettajaa provosoitui aiemmasta ohitustilanteesta niin paljon, että kaahasivat itsensä pitkään ajokieltoon Haukiputaalla. Poliisipartio oli havainnut kahden pakettiauton ajavan huomattavaa ylinopeutta peräkkäin NS-kilpaa lähes toisissaan kiinni. Oulun poliisin partiot valvoivat liikennettä sunnuntaina 22. maaliskuuta iltapäivällä Pohjantiellä Oulussa Haukiputaan alueella ja mittasi kahdelle pakettiauton kuljettajalle törkeän liikenneturvallisuuden ylittävät lukemat. Poliisin pohjoisessa johtokeskuksessa kerrotaan poliisipartion havainneen kahden pakettiauton ajavan huomattavaa ylinopeutta peräkkäin NS-kilpaa lähes toisissaan kiinni. Ensimmäinen pakettiauto ajoi 161 kilometriä tunnissa ja toinen ajoi 159 kilometriä tunnissa nopeudella, kun suurin sallittu nopeus olisi saanut olla 100 kilometriä tunnissa, poliisi kommentoi. Kokeneet kuljettajat kertoivat provosoituneensa aiemmasta ohitustilanteessa, jolloin molempien autojen kuljettajat olivat lähteneet kiihdyttämään vauhtiaan. Molemmat kuljettajat määrättiin ajokieltoon ja heidän kortit otettiin poliisin haltuun. Kumpaakin kuljettajaa epäillään törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta.